Hei ystäväni. Palasin jälleen luoksesi. Ja johdatan sinut tällä kertaa uuteen ja jännittävään seikkailuun. Matkaamme synkkään metsään, joka on monen eri paikan keskiössä. Tulet kohtaamaan outoja ja monsterimaisia olentoja, joita et voi nähdä missään muualla. Asetu siis mukavasti paikoillesi. Ja hengitä rauhallisesti syvään. Anna ilman täyttää keuhkosi. Ja voit puhaltaa käytetyn ilman hitaasti ulos suusi kautta. Anna kehosi, käsiesi ja jalkojesi sekä lihaksiesi rentoutua. Sinulla on hyvä ja mukava olla. Myös rauhallisesta hengityksestä tulee koko ajan helpompaa. Keskity seuraavaksi kuvittelemaan mielessäsi, miltä huoneesi näyttää. Saatat huomata vähitellen, miten hentoa, usvaa ja sumua alkaa vähitellen leijailla ilmassa. Kaikki valkeat pinnat näyttävät mielikuvissasi vihertäviltä. Samoin kaikki huoneesi valot muuttuvat mielikuvissasi kynttilöiksi ja kynttelikoiksi. Ja tarkastellessasi huoneesi lattiaa, saatat huomata, että se on verhoutunut värikkäiden ja syksyisten lehtien peittoon. Hengitä rauhallisesti syvään. Ja anna mielikuvillesi vapaus. Keskity vain tarkkailuun. Kun seuraat usvan pyörteilyä, saatat nähdä aavemaisen olennon, joka hohtaa valkeana. Saatat nähdä, miten tuo olento
kulkee eri huonekalujen lävitse. Välillä se leijuu ilmassa. Anna tuon olennon lähestyä sinua. Voit ojentaa kätesi ja tunnustella, miltä tuo pieni aave tuntuu. Ennen kuin huomaatkaan, tuo aavemainen olento ottaakin ketun hahmon. Mitä pidät tämänkertaisesta ulkomuodostani? Oletko ennen kohdannut aavekettua? Koska vierailemme pian jännittävissä paikoissa ja saatamme kohdata muita monstereita, meidän on tehtävä sinulle pieni muodonmuutostaika. Huitaisen jälleen aavemaisella hännälläni ilmaa. Tunnetko, miten käsiäsi, kasvojasi ja jalkojasi kihelmöi? Päätä nyt mielessäsi, minkälaisen monsterin ulkomuodon haluat itsellesi. Haluaisitko kenties olla vahva ihmissusi? Tai luudalla lentävä noita? Kenties lepakoksi muuttuva vämpyyri? Seinien ja huonekalujen läpi kulkeva aave? Kenties Frankensteinin hirviö? Tai hitaasti liikkuva zombi? Voit valita myös ilkikurisen keijun tai haltian hahmon. Kenties haluat kasvattaa itsellesi pyrstön ja muuntautua kauniin lauluäänen omaavaksi seireeniksi. Voit olla myös kaukaa ulkoavaruudesta matkannut avaruusolento. Tai kasvattaa itsellesi sulkia. Tai käärmemäisiä suomuja. Kun olet päättänyt tämänkertaisen hahmon, voit katsoa käsiäsi ja jalkojasi mielessäsi. Miltä ne näyttävät? Muuttuuko niiden väri tai rakenne tai koko? Voit nousta mielikuvissasi seisomaan. Huomaatko, miten muotosi on muuttunut? Loihdin eteesi pienen peilin. Jos uskallat, voit tarkastella itseäsi ja muuttunutta ulkonäköäsi sen kautta. Kun katsot lehtien verhoamaa lattiaa,
saatat huomata, että osa niistä lähtee pyörimään. Yhä useampi lehti muodostaa syvän pyörteen. Hypähtäessäsi tuohon pyörteeseen, päädyt synkkään metsään, joka on monen eri monsterin koti. Muista, että pysyn mukanasi koko ajan. Eikä sinulla ole hetkeäkään pelättävää. Olethan itsekin nyt hyvin pelottava monsteri. Värikkäät lehdet ympäröivät meitä. Hetkellisesti emme erota muuta kuin vain syksyisiä lehtiä. Mutta vähitellen ne harvenevat. Ja voit nähdä mielessäsi, että olemme keskellä synkkää metsää. On hyvin hämärää. Ja vain tähdettömällä taivaalla loistava täysi kuu valaisee hiukan puiden oksia ja lehtien täyttämää maata. Savumaista usvaa leijailee siellä täällä. Saatat huomata erilaisia kurpitsalyhtyjä. Ne syttyvät vähitellen. Ne muodostavat erilaisia polkuja. Huomaat nyt, että olet risteyksessä. Ja jokaisen polun päässä on vanha puinen kyltti. Yksi niistä johtaa autiolle talolle, joka on kuulemma erilaisten henkien ja kummitusten asuttama. Toinen polku vie Drakulan linnaan. Yksi poluista johtaa hautausmaalle, mikä saattaa olla täynnä zombeja. Seuraava polku taas johtaa Frankensteinin laboratorioon. Ja viimeinen kyltti ohjaa kirotun lammen luokse. Voit nyt valita, mitä paikkaa lähdet tutkimaan tarkemmin. On myös olemassa vaihtoehto, että jäät seikkailemaan synkkään metsään ja tutkit, mitä kaikkia olentoja liikkuu täyden kuun valossa. Kun lähdet liikkeelle, saatat huomata, että kävely ja juokseminen on hyvin erilaista monsterin hahmossa. Tutkiskele, onko sinusta tullut nopeampi vai hitaampi. Oletko saanut yliluonnollisia voimia? Onko kuulo
näkö tai hajuaistisi muuttunut. Muista, että pysyn mukanasi koko ajan. Ja ilmoitan kyllä, kun meidän on aika palata takaisin. Lopulta meidän on aika lähteä palautumaan. Suunnataan siis takaisin tien risteykseen. Mikäli olet eksynyt, voit seurata minua. Näet jälleen pimeydessä hohtavia kurpitsalyhtyjä sekä taivaalla loistavan täysikuun. Miltä maa tuntuu jalkojesi alla? Entä haistatko ilmassa jotakin? Lopulta olemme jälleen risteyksessä. Paina mieleesi, mitä koit tällä kertaa. Sillä ensi kerralla voimme käydä tutustumassa jälleen uuteen paikkaan.
lehdet alkavat vähitellen pyörimään ympärillämme. Ja pian metsä ja kaikki sen asukkaat katoavat värikkäiden lehtien taakse. Kuluu vain pieni hetki. Ja voit nähdä mielessäsi, miten olemme jälleen palanneet takaisin sinne, mistä matkalle lähdimmekin. Katsahda vielä kerran käsiäsi ja jalkojasi. Voit ottaa tämän muodon halutessasi joskus uudestaan. Tai kokeilla erilaista monsterimuodon muutosta. Huiskautan jälleen hännälläni. Ja voit tuntea jälleen pientä kihelmöintiä. Muodon muutosta aika alkaa kumoutumaan. Ja palaudut jälleen takaisin omaksi itseksesi. Voit kuvitella mielessäsi, että asetut jälleen mukavaan asentoon. Ja voit hengähtää rauhallisesti sisään ja ulos. Jokainen henkäys palauttaa sinua takaisin hereille. Ja hetki hetkeltä muutun jälleen näkymättömäksi. Toivottavasti pidit tämänkertaisesta seikkailusta. Palaan jälleen luoksesi, kun on uuden, taianomaisen seikkailun aika.